Hyvä, ja miesten salibandyliigan ottelu Steelers KV on saatu hetki sitten päätökseen ja paikalle on saatu tamperelaisista Pantsar ja Salomaa ja kotijoukkueesta Kemppainen ja Lahti. Aloitetaan taas vieras koreesti Salomaa KV:sta mietteet illan kamppailusta. No tasainen pelihän se oli ja oli puolin toisin aika paljon maalipaikkoja kyllä tänään, että kyllä mun mielestä peli tänään lopuimeen ratkesi siihen viimeistelytehokkuuteen. Ja tänään ei pärjätty siinä ja kaveri oli tuon verran parempi. Hyvä, kotijoukkue ja Atte Lahti. Ensimmäinen, otetaan vielä tauko. Ensimmäinen liigamaali tänään, miltä tuntuu? Ihan hyvältä, ei niitä liikaa tunni, niin olisi kiva kihattu. Hyvä, miltä se peli kokonaisuudessaan maistui? No, se oli jotenkin muistutti viikkopeliä. Oltiin niin kuin koko peli oikeastaan vähän unessa ja onneksi meillä oli yksi pelaaja Santtu Pohjonen, niin oli hereillä tänään. Otti sen voiton meille tänään. Hyvä, päästetään pelaajat verkkailemaan, jos siltä tuntuu. Kiitoksia tässä vaiheessa. Tässä ollaan Jaskalakin kiinni. No. Hyvä uka. Hyvä, vierasjoukkueen päävalmentaja Pantsar. Tänään jäi luu käteen niin sanotusti. Mitä ajatuksia herättää? No joo, nyt oli kyllä tosi katkera tappio, että en kun ei oikein voi moitku, että ei voi mennä siihen, että joku menisi tekemään ne maalit. Että kyllä me tänään toteutettiin niin kuin ihaltavasti asioita kentällä ja niin kuin onnistuttiin. Tepspelissä onnistuttiin osassa asioissa jo hyvin ja tänään, niin kuin, tänään pelattiin ihan hyvin, mutta ei. Maalin tekeminen on todella vaikeaa. Tämä oli peli, niin kuin sinne ehdottomasti pitänyt voittaa. Että koin, että oltiin kenttätapahtumien perusteella silleen niskan päällä, että oli kyllä peli, jossa niin kuin tuntuu, että menetettiin 3 pistettä katkerasti. Että, mutta edelleen sama 3 tehtyä maalia täytyy onnistua aika nappiin muilla osa-alueilla, jos sillä voittaa. Hyvä, ja päävalmentaja Kemppainen. Täysi pistepotti varmaan varmasti lämmittää, mutta lämmittääkö tapa, millä se tuli? Joo, todellakin lämmittää 3 pistettä ja se, että lähettiin peliin sillä mielellä, että KV on erittäin loistava kääntää tai siihen kun karvauspelaamiseen ne siitä tykkää kääntää ja siinä onnistuttiin ekassa erässä jopa niin kuin antaa kaverille 9-2-1 ja varmaan 3-2-3 2-0 ja kaiken näköistä, että onneksi Pohjonen siellä plus ehkä heilläkin vähän semmoinen pöljäpäivä, ettei saatu sitten sisään. Mun täytyy siitä olla erittäin onnellinen, että hakattiin kyllä siihen vähän päätä ja en tiedä oliko sitten KV:ltä mitään missään nimessä pois, mutta jotenkin tuntui, että olisiko meillä ollut jo vähän semmoinen joulupukki fiilis, kun ei niin kuin alkuunkaan toteutettu niitä asioita, mitä niin kuin tuohon pelisuunnitelmaan niin kuin tehtiin. Mutta sitten taas toisaalta, että 5 maalia ja 3 omiin, niin johonkin asioihin pitää olla tyytyväinen. Ja sitten taas kun katsotaan muutama päivä ehkä tätä videoa tästä, niin sieltä löytyy niitä hyviä asioita. Mutta KV on, niin kuin mä sanoin alkuunkin, niin vaarallisempi joukkue, mitä se niin kuin tällä hetkellä se taulukko siellä näyttää. Että ylpeä on joukkueesta, niin kuin joululomalle tuolla 3 pisteellä, niin on hieno lähteä katselemaan, mitä mummo ja pappa on nostanut pukin konttiin. No niin, siitä aasinsillalla ei muuta kuin Steelers toivottaa KV:lle hyvää kotimatkaa ja kaikille oikein hyvää joulua ja kiitoksia. Kiitos.